Start the transmission. Who are you? This is Dorkakästi. Dorkakäst. Tervetuloa Dorkakästin pariin. Täällä on kolme dorkaa jälleen kerran höpöttämässä nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta, jotka myös toivottavasti kiinnostavat teitä. Olemme vaihtaneet paikkoja. Paikat vaihtuneet. Tässä on hyvä olla tässä sohvalla muuten. Ymmärrän, miksi olet ollut Pekka aina tässä. Kyllä, sinne on hyvä tollain käpertyä. Tässä on hyvä ihmisen olla. Kyllä. Joo, täällä ollaan vähän nyt vaihtopaikkoja. Sohvassa on hyvä ihmisen olla. Joo, Pekka on tuossa. Mä nyt ajattelin kokeilla. Millaista nyt on niin kuin tässä kuvakulmassa ja näin. Että... Sä oot vähän niin kuin johtamassa tätä ryhmää. Niin, vähän korkeammalla tolleen. Kyllä, kyllä. Luontainen johtaja, ei kun. Joo, joo, niin. Joo niin. Mutta on alennettu. Ei se mitään. Ei se mitään. Koko ajan vaan alemmas menee. Okei, niin, elämässä muutenkin. Oho. Onko tämä meidän 11 kästi? Jos viimeksi oli 10, niin sitten on 11. Okei. Kyllä. Lyhyellä matikalla 11. Niin, mutta... Vähän siistiä. Joo, ollaan nyt päästy niin kuin jo yhden vuosikymmenen ylitteen. Joo. Jee. Joo, ja siis tämä meidän kuukausittainen podcasti, niin nyt tehdään vähän lisää näitä, niin ihan kiva sitten. Viikoittainen. Viikoittainen? Oohan, tämä viikoittainen. Ai tää, niin olikin, ei viikoittainen. Vaan, niin, ei se vaan välttämättä joka viikko, mutta on se aina viikko, kun tämä tulee. Ei, kyllä se on joku, aina joku viikko. Ehdottomasti, ei niin kahta viikossa ei tule. Ei niin. Se joku viikko tulee yksi. Herran jumala, joku roti pitää olla elämässä. Joku viikoittainen, ei ole joka viikoittainen. No niin. Niin, just joo, näin. No niin, joo. Vitsi kuoli. Tota niin, niin joo. Mitä sulle kuuluu, Joona? Niin, juu. Joo, mä ajattelin, että voitaisiin, meillä on tullut ehkä kaksi tilaajaa lisää. Uhuu. Kuuntelijaa. Kiitos teille. Kiitos. Ja tervetuloa. Niin, tervetuloa mukaan. Varmaan johtuu siitä, että Eetu, Ed Speaks ja hänen Edcast on meitä vähän tuolla mainostanut. Ja kiitos heille siitä. Ihan mahtavaa, kun tällä muistetaan. Ja katsokaa myös Edcastia. Edcast. Joo. Teemme jatkossa vielä parempia, niin Eetu pysyy mukana. Niin, ja. Ei näitä Eetu kuuntele, mutta... Me pistetään kun pakotetaan. Ei vaan, että jos kiinnostaa, niin pysy kanavalla. Näin on, näin on. Ja no. Muutkin siellä. Ehdottomasti. Joo. Mutta että esittelyä. No mä en vähän nyt silleen, että ketä me nyt vähän ollaan. Jos täällä on jotain uusia, niin mä olen Joona, hei vaan hei. Toivon maailman rauhaa ihmisille. Mitäs tässä pitää esitellä? Joo. 28 vuotta täytin. No niin, onneksi olkoon. Hyi helle vanhaa. Taivas. Joo, no ei, mutta jos siellä on vanhempia kuuntelijoita, niin te olette nuoria. Ikava siinä meni ne katsojat sitten. Älkää menkö! Ikava numero. Joo, mitäs? Me tullaan kovaa vauhtia perässä. Että. Joo, joo. Mistä päin sinä olet? Minä olen Kangasalta kotoisin, nykyään asun Tampereella ja teen työkseni videojuttuja, kuvaan ja editoin. Tällä hetkellä Aamulehdellä töissä videoita tehdään ja mainosvideoita ja näin. Anton, meitä yhdistää sama työpaikka tavallaan. Tavallaan joo. Meikäläinen on tuolla Alma Manulla töissä ja on siellä sitten... Ja mä oon Alma Medialla. Kyllä, kyllä. Ja olen... Mikäs se virallinen termi nyt olikaan? Jakelutyöntekijä vai mikä tämä on, mutta lehden jakaja siis ihan niin kuin suomeksi. Jaat aamulehteä. Ja vähän kaikkea muutakin siinä. No niin, mitä sinä nyt meille on tullut huumeita ja... Joo, ja... Tilauksista. Vahteralehtiä ja kaikki. Niin. Joo, joo. Joo. Niin, tosiaan ihan minä olen. Joo, Anton Mäkelä päivää. Itse olen kanssa. Päivää. Mä olen alun perin tuolta Ylöjärveltä päin ja nyt nykyään asun Tampereella myös niin kuin kaikki meistä, että se on siellä ihan hauska. Kaikki ollaan... Tamperelaisia. Pirkanmaalaisia ihan niin kuin. Kyllä. Kyllä joo. Näin on. Kyllä näin on. Ja olet 20. Mä oon meistä se nuorin. Oho. Mä oon 91 syntynyt ja Pekka on 90 ja sitten täällä on tämä meidän vanhus. 1800-luvulla syntynyt. 1889. joo, just näin. On se. Mistä tykkäät? Tällainen yleinen kysymys. Mistä tykkäät? Mistä mä tykkään? Mitä tykkäät tehdä? Musiikki on oikein lähellä sydäntäni ja jos ei musiikkia, niin sitten musiikkia ja videopelejä. Et se on aika niinku semmoinen kova juttu joo. Tietokoneella. Mikä on ollut semmoinen viimeisin lempparipeli? Mä oon paljon pelannut noita vuoropohjaisia pelejä, strategiapelejä, että toi semmoinen
indie-peli tuossa Steamissa oli Early Accessissa aika pitkä, ja nyt tuossa olisiko ollut tämän vuoden puolella, tuli sitten, ilmestyi ihan lopullisesti toi Battle Brothers. Se on oikein hyvä. Okay. Siinä johdetaan semmoista, semmoisessa, siinä on vähän semmoista, sekoitettu semmoista fantasiamaailmaa semmoisessa keskiaikainen, ja siinä johdetaan tämmöistä pientä. Tämä ei ole ihan niin kuin Tarjo Sormusta järjestää siinä niin kuin noi kaiken maailman yrkit ja muut haltijat olisivat. Se on aika paljon joo silleen Lord of the Rings joo myös, mutta se ei ehkä ihan niin paljon niin kuin sitä. Siinäkin on myös taikuutta siinä maailmassa ja tämmöistä on örkkejä, on vitun hiisiä ja sitten muita tämmöistä jompeja on siellä ja tämmöistä. Niin on. Niin, niin. Joo, ja sitten siinä tosiaan johdetaan semmoista, mikä se on, palkkasotilasryhmää. Ja koitetaan sitten selvitä. Se on semmoinen hemmetin hankala, vaan vaikea peli, mutta mä tykkään tuommoisista vuoropohjaisista, kun ne on semmoisia, voi vähän hitaammin mennä sille, että no niin, mitäs minä nyt tällä vuorolla teen, tällä ukolla, Mutta että tämmöistä. Eli se ei ole strategiapeli. No on se siinä, kun se on niinku ylhäältä kuvattu semmoinen. Onko se niinku Worms vuoropohjainen? Ei. Ei, kun se on vähän niinku, mikä se semmoinen strategia kanssa, mikä on niinku ylhäältä? Age of Empires on niinku tosiaikainen strategia. Joo, mutta jos se on niinku, jos on niinku yksilö, että se joku yksi tyyppi niin kuin sä pelaat. Se on vaan joku top-down, niin, vaikka shooter. Joku third person. Se ei ole niin, niin kuin Age of Head, niin sä koko ukkojoukkoa siellä johdat ja tämmöistä näet. No sillä just se on, kun se on vuoropohjainen, niin siinä on yksi vuoro yhdellä kaverilla, niin sitten mä liikutan sitä, sillä on se verta liikkumispistettä tai näitä action pointseja, niin se tekee, ja sitten tulee seuraava vuoro, jos se on munukko, niin sitten, ja jos on vastustaja, niin sitten se tekee jotain. Kertokaa kuulijat omaa vuoropohjainen strategiapeli lempparinne. Mä en ole muuten ikinä varmaan kokeillut vuoropohjaista strategiapeliä. Okei, onko sä mitään niin esimerkiksi Final Fantasyä pelannut tai tämmöistä? No joo, nämä niin RPGtä. Mutta kyllä siinäkin on vähän semmoista vuoropohjasta tavallaan sitten myös silleen, kun niillä on kaikilla omat vuorot, kun ne tekee jotain. No okei, no jonkin verran joo, mutta vähän toi genre on silleen mulle vähän semmoinen vieras. Ja onko strategiapelit muutenkin vähän silleen? No ehkä vähän, just kun Age of Empires oli kova, ykkönen ja kakkonen ja sitten nuorempana joo, ja sitten Roller Coaster Tycoon, jos sitä nyt voi sanoa strategiapeliksi. No, sitä, no se on Tycoon peli, mutta se on. Mutta se on yksi parhaimpia pelejä ylipäätään PC:llä. Tästä tuli tämmöinen pelikästi nyt. Mä haluan niin kauan tehdä pelikästi. Niin, tehdä. Tämä täytyy myöhemmin. Niin. Mutta tässä on aina myöhemmin, ei me nyt tehdä sitä sota. Mutta tämähän on nostalgisesta tai muuten. Kiinnostavasti. Tämä ei ole, niin. Tämä ei ole Pekalle nostalgista eikä kiinnostavaa. Mutta tämmöistä tämä on. Me puhutaan täällä kaikkea hienoa, vähän jotain ysärijuttua ja nostalgista, ja pelit ovat nostalgisia. Ja Joona ihan sen takia kysyi multa, että mistä mä tykkään, kun se tietää, että mä tykkään peleistä, niin sitten se halusi päästä nyt puhumaan peleistä, niin se vähän saa sydämeltään asiaa. Ei ollut taka-ajatuksena, mutta kiva puhua peleistä kyllä. On. Ehdottomasti, ne on mukavia. Mutta siis olen tämmöinen Anton, mukava kaveri. Kaikkien kaveri. Entä Pekka? Kuka sä oot? Hei! Olen Pekka ja käyn kurssilla. Kiitos. Mitäs siellä menee? No siellä on aika tällä ihan mukavasti, että hitsailua nyt tällä hetkellä. Se on semmoinen rekrykoulutus, että siellä semmoinen TAKK ja semmoinen Telatec-niminen firma niin kuin kouluttaa sitä tai rekrytoisi. Simmon. No niin. Hyvä, että menee hyvin. Joo. Mutta ja kans Tampereelta tosiaan oot. Juu, Tampereella on ollut koko ikäni. Ja ollaan eksytty jopa samaan oppilaitokseen joskus. Joo, 10 vuotta sitten. Niin, se on ihan hullua, miten kauan ollaan tunnettu, että miettii, miten nopeita ne aikaa on mennyt. Just tuossa mietittiinkin, että meillä tässä pitää joku anniversary. 10 years. In the making. Yes. Yes, very good, yes. Nice. Mahdollisesti joo. Samaan kouluun päädyttiin. Mä olin siellä vaan vuoden ja te olitte loppuun asti sen painokoulun. Kyllä. Right here at Hervanta. Hervannan ammattioppilaitos. Hervantaa.
Ja tosiaan, mitä meitä valmistui 7 vai mitä sitten luokasta? Meitä oli alun perin joku päälle 20. Oi, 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 niin. Oi, oi, ja siellä kun paljon kävi niin kuin siis ykkösluokalla, niin sinne tuli ja lähti porukkaa pois, kun sinne, nyt siellä oli tilaa meidän luokalla, kun ei siellä ollut tosiaan sitä täyttä luokkaa. Ei ollut. Supistui aika pieneen se. Meitä valmistui 5. Että 50 vaan valmistui. Tämmöistä. 50 teitä vaan valmistui. 50 teitä. Ei kyllä meilläkäs siellä, eli vaihdoin media-assistenttikouluun AV-viestintähommaa sitten siinä, niin tuota niin. Ei meitäkään kyllä kauhean monta, mutta en mä muista monta. Okay. Kiitos. Se on, mutta se on hienoa, kun sä oot saanut sitten sun alan hommia. Mm. Ja oot ollut aika lailla koko aika sitten vissiin tässä. No, joo, on kyllä ollut. Saa olla kiitollinen, no koska että sai niitä hommia sitten, että siinä kouluaikana vähän jotain pientä, mutta sitten oikeastaan siitä 2011 vuodessa tehnyt kyllä ihan pääsääntöisesti. Että hienoa. Se on kivaa. Ei mennyt silleen hukkaan, enkä mä pidä itsekään sitä meidän 3 vuotta, mitenkään se olisi mennyt hukkaan. Ei, koska niin ei mun mielestä saakka pitää, että ainahan on hyvä opiskella. Joo, ja siis kuinka paljon sitten olisi tullut ongelmia eri näistä niin kuin tukien tai minkä tahansa kanssa, niin sitten niin. Se on aina hyvä, kun lukee, että sä oot ollut niin kuin hankkinut ammattitutkinnon. Kyllä. Aina on hyvä. Käykää koulu loppuun. Niin. Joo, stay in school. Ei schools out. Ei schools out. Ja mä näytän Alice Cooperia. Niin. Joo, be cool, stay in school, kids. But no ever. Että ei ikuisesti. Right. Mans, no ever. Mans, not. Joo. Joo, niin sitten tosiaan joo, me tavattiin siellä ja tota, mentiin vähän soittelemaan sitten yhdessä. Olemme tästäkin puhuneet kyllä aikaisemminkin meidän kästissä. Niin. Musiikkijaksossa ilmeisesti. Numero jotain. Jotain. 5 vai? Jotain 5, että se oli Me olimme bändi. Niin, me oltiin bändi. Me oltiin bändi. Niin. Oliko se Me oltiin bändi? Me oltiin bändi. Okei, huonoa suomea. Olimme, pitäisi me olla varmaan. Olimme bändi. Joo. Ei ole noin toi äidinkieli ihan. Välillä on toitten videoitten, mitkä ne on, nimet sitten silleen pienellä aloitettu ja muuta tämmöistä. Joo, joo. Se on vähän, se on kato Joonan tyyli. Se on, joo. Kirjoittaa väärin. Niin. Tyylihän se on sekin. Aha. Joo. Mutta meidän tämmöinen niinku aiheena tällä kertaa olisi niinku tämmöiset keikat, live-esiintymiset tai miksi on nyt en sanoisi. Vautsi, miksi Anton valitsimme juuri sen aiheen? No kumma kun kysyit. Me ollaan menossa itse asiassa esiintymään. Sponsorimusiikkia. Me olemme menossa esiintymään Nokialle eShopiin 13.10.2017, joten jos jo katsotte myöhemmin tätä, niin me ei luultavasti silloin ei olla siellä sitten, mutta joo. Mutta nyt tosiaan 13.10. olisimme ensi viikolla Nokian eShopissa. Herra Jumala. Ja tosiaan Joona pistää sitten tuonne videon kuvaukseen sitten jotain näitä tietoja sitten vähän lisää, että on, ettei nyt saa sieltä sitten varmat tiedot ja linkit sitten sinne tapahtumaan, että tietää mihinkä tulla. Joo, mutta tosiaan Facebookista ollaan voit se etsiä itse myös eShopis Wackfest 2017. Yeah. Joo, mutta tosiaan joo, siellä ollaan esiintymässä, meitä pyydettiin sinne vetään Nokia-rappi. Joo, me tuossa vähän reenailtiinkin ja tehtiin siitä video myös Dorka Joona -kanavalle, kuvattiin vähän semmoista vlogityylistä. Linkki tähän. Pätkää, joo, tähän linkki. Vaikka sitten jos jaksaa linkkejä laittaa. Tulee linkkejä. Joo, ja tuota niin, miltä se tuntui reenata? Me vähän kokeiltiin ennen tätä meidän pannuhuonetreeniä täällä sitä räppiä. Niin, että mitä me ollaan tekemässä ylipäätään, joo. Niin. Koska ei olla koskaan esitetty mitään tämmöistä räppiä. Sä nyt oot niinku räpännyt noissa videoissa, mutta sitten tuollain, kun nyt me ollaan siinä mukana, niin me ollaan sitten siinä tukemassa sitä touhua niistä, että mitä me nyt sitten huudellaan siellä. Niin olihan se ihan jännää sitten. Ja kyllä se mun mielestäni aika hyvin meni. Entä susta, Pekka? Kyllä se meni ihan hyvin se siellä pannuhuoneella, kun oltiin reenailemassa. Mm.
hyvin edistyttiin loppua kohti. Kyllä. Loppuillasta meni oikein hyvin. Kyllä meillä oli oikein hauskaa. Saappaat ja Nokia. Se on ikuisesti mielessä. Et se kun muistetaan ensimmäinen, missä me huudetaan jotain. Saappaat ja Nokia. Niin. Ja muuten on sitten vaan Nokia jee. Niin ei se ole ihan hyvä. Niin. Sitten pitäisi muistaa sanoa vielä Tapsaa, mutta ei se mitään. Eikä Japsa tai mitään. Niin joo, sekin. Jännityksellä odotamme sitä. Kyllä, ehdottomasti. Joo, siis tosiaan, onko jo jännäkakat housussa teille? Kuusi sukassa. No, siellä se pikku hiljaa mönki. Oho. Oho, mikä se on? Mikä se on? Mut joo, tosiaan. Pekka sai sydärin. Joo, sieltä se mönki pikku. No niin, joo. Paskaa huumoria tähän. No niin. Ei. Joo, ei nyt sillä lailla jännitä, mutta ihan semmoinen normaali jännitys. Joo. Entäs vertaa siihen, mitä nyt oltiin, niin kuin me bändinä mentiin soittaa jotain näitä. Hyvä kysymys. Ensimmäinen keikka vaikka vertaa siihen. Joo, että kuinka paljon niin kuin esimerkiksi, jos muistat siitä mitään, niin että paljon jännittää nytten verrattuna siihen, kun saatiin tietää, että nyt mennään Hervannan varjobaariin vetää. Mm. Ensimmäistä rockkeikkaa, mitä meillä on. No se joo. Jännitti ehkä enemmän, kun se oli enemmän niin kuin, siinä niin kuin piti vähän niin kuin, kun ne oli tavallaan niin kuin meidän yhdessä tekemiä biisejä ja sitten piti vielä oikein osata soittaa ja siinä vähän jotain laulaakin ehkä, niin kyllä se siinä vähän jännitti. Tuossa nyt, kun ei meidän tarvitse kuin vähän laulaa siinä, niin ei se nyt sillä lailla vähän sillä lailla heilua siinä. Niin. Mm. Ja laulaminenkin se on aika lähinnä jotain mölistää siinä. Niin, ja se on vähän lähinnä mölistää. Että se, sama mullakin ei. Silloin jännitti kyllä paljon enemmän jotenkin, mutta voi olla, että alkaa jännittää vielä ensi viikolla enemmän, mutta että jotenkin jännä, vaikka ei ole tota, niin kuin en mä ole laulanut keikalla, rockikeikalla meillä. Niin, sä olet meillä rumpalina. Niin, rumpali tosiaan, mutta joskus varmaan oli muistaakseni mikki mullakin jollakin keikoilla. Itse. Muistaisin, että olisi ollut voi ehkä olla, pari joo. kertaa, niin sitten on vähän jotain huutanut sinne ja tolleen, että vaikka siinä nyt ollaan paljon enempi NS-alastomana siinä, siis ilman mitään soittimia, että ei pysty turvautumaan sinne soittimien taakse ja silleen, että siinä ollaan vaan mikki kädessä ja jotain huudetaan sinne. Niin. Niin siinä se jännä, että se ei jännittäisi sitten niin paljon. Mm. Mutta siinä ei taas niin kuin tarvi jotenkin soittaa jotenkin. Siinä ei tarvi suorittaa ehkä niin paljon. En tiedä. Joo, ja mä en tiedä, kuinka pahalta tämä kuulostaa, mutta mun mielestä vähän mennään kyllä aika huumorimielessä ton nyt. No joo, silleen, totta. Että tosi, siihen se on ehkä se meidän soitin tässä, me turvaudutaan siihen huumoriin. Että ehkä sitten, joo, toi on aika hyvin sanottu. Joo, kun me ei tavallaan olla mikään niinku oikea rap-trio tai mikä se nyt halutaan sanoa, kun me ollaan vähän tämmöinen huumoriryhmä. Rymyräämäryhmä, mikä me nyt sitten ollaan. Viihdytysryhmä. Viihdytysjoukot. Viihdytysjoukot. Niin me ei nyt, tai sanon, kyllä me nyt tosissaan, mutta me ollaan niinku puol tosissaan, että se on vähän semmoinen. Huumoriahan tämä. Huumorilla mennään, niin kuin mä oon sanonut tässä. Huumorilla mennään tommoseen, niin, tommoseen hardcore rappifestiin. Niin, sehän siinä onkin hassua, että mä en halua, että mitenkään se tulee sitten silleen, että me jotenkin irvailtaisiin silleen, että se ei ole mitään semmoista. Ei, lähinnä se, niin kuin, että naurakaa meille. Ei niin kuin, se on sitten niin kuin semmoista hassuttelua. Niin. Joo, joo. Ei niitä sanotuksia niin kuin ihan tosissaan tarvitse ottaa sitten kaikkia ei. Siinä sitten. Ja toivotaan, että siellä on paikalla ihmisiä, jotka on kuullut sen Nokia-repin, niin ehdottomasti voivat jopa laulaa mukana. Niin, ja jos siellä sattuu olemaan paljon ihmisiä, sitten luultavasti onkin, jotka ei tiedä koko Dorka Joonasta mitään, Nokia Räpistä yhtään mitään, niin te, jotka tuutte sinne sitten mahdollisesti, niin pitäkää ääntä oikein kunnolla. Niin, jos siellä joku tulee sinne, niin tulkaa nykimään hihasta, koska kyllä me nyt siellä liikutaan. Vai olisimme siellä backstagella voi silleen, ei tulla sinne Rahvan puolelle. En ole ikinä käynyt Iisopissa. Ei ole kukaan meistä, joo. Nokialla käy melkein joka yö, mutta neitsyys menee. Neitsyys menee Nokialla vai? Joo. Aha. Seuraava biisi. Neitsyys menee Nokialla. Aha. Joo, tota niin.
Niin tulkaa nykimään ja joo. Tai huutakaa. Joo, voitte tulla ihan moikkaamaan ja kättelemään, halaamaan ihan mitä tykkäätte. Tai sitten vaan ihan, tai joo. Dorkat. Joonaa voi lyödä. Ei saa. Ei ketään ei saa lyödä ikinä. Ja tai sitten ihan semmoinen niin kuin voimakas nyökkäys, sekin riittää. Joku tulee vaan. Mä ymmärrän teitä. Jos ei halua tulla juttelemaan, niin silleen, että niinku, päivä. Niin, joo. Me tiedetään sitten mikä jutun juoni. Jos on kynää ja paperia, niin voimme antaa nimikirjoituksia. Pekka antaa nimikirjoituksia. Joo. Me Antonilta ja muuta peritään pieni maksu sitten. siis meidän maksetaan. Ottaisiko niin joku näitä? Joo. Onko teitä muuten koskaan tunnistettu kadulla? Ei. Ei. Mä oon tunnistanut jonkun kaverin kyllä, mutta... Okei. Niin siis ei puhuta, että siitä kun äiti tulee ja tunnistaa, mutta... Okei, mä en tajunnut. Joo, ei ole sillä tavalla, että... Ei ainakaan ole vielä semmoistakaan, että olisi niinku pitkään katsonut, että olisiko tuo joku tuttu. No onko joku puolituttu tuttu tullut koskaan silleen, että mä katson sen videon? Joku on saattanut tulla, mutta ei ole, se... Niinku henkilökohtaisesti ei ole tullut, mutta on niinku joku jossain somessa pistänyt viestiä. Siitä vielä odotamme siis. Mutta siis saat jotain näitä meidän bändin musiikkivideoita näyttänyt, niin sun työkaverit jossain vanhalla työpaikalla, niin tykkäs niistä niin kyllä. Olikin. Niin joo, kyllä tuo Kangasalla toi, nyt kauhea blackouti, mikä se nyt on. No, se mikä, mitä siellä tehtiin? Niin, mä näytin niille kerran, kun mä näistä, mun bändi, näistä meidän bändin hommista puhuin, niin on tehty musavideoita ja tämmöistä näin, niin sitten sanoin, että semmoista, no onko ne jossain YouTubessa? No mä sanoin, että joo, tämän voin tuosta kuunnella ja kännykällä sitten soitatin niille, että no joo, helvetin hieno. Ainakin se Simistä ne tykkäs. No niin, okei. En mä tiedä, tykkäskö niistä muista biisistä, mutta Simistä ne ainakin tykkäs, okay. Kun mä lauloin siinä. Että... Niin just. Että ei siinä sen kummempaa. Että joo, niin, joo, sen... ei, kyllä. Joo, siistiä. Siistiä. Joo. Se, tulkaa ihmeessä kaikki sinne, jos vaan mitenkään pääsette. Pistetään Facebookiin tai johonkin sitten joskus saadaan tietää silloin sinä iltana, että mihin aikaa ollaan esiintymässä, jos vaikka nyt vaan haluatte tulla meidät katsomaan tai näin. Ja muutenkin saa voisi tulla pistää, sinne viettään iltaa, niin sitten. Pistetään Facebook ja Twitter ja joo. Kaikki niillä löytyy Dorka Joona nimellä. Joo. Niin jännittääkö sua, Anton? Ei asteikolla voi. 1-10? No kun se on vähän sama mulla, että ei nyt vielä niin paljon jännitä, mutta kun nyt tästä puhutaan ja sitten se niin kuin koko aika vaan lähestyy ja sitten... Alkaa se, kuristaa. Jo, nimenomaan, kun se niin kuin realisoituu se homma, että niin kuin se on oikeasti tapahtumassa tämä, niin sitten kun se alun perin se sanoit sitten, niin mä pidin sitä ihan läppänä, että niin kuin ei vitussa nyt olla menossa, vaan ja sitten niin kuin pikkuhiljaa sitten silleen, sitten kun te olitte silleen, että nyt mennään, niin sitten se niin kuin ensimmäisenä kerran mulle tuli, että ei hittokaa sitä niin kuin oikeasti pitää sitä alkaa harjoittelemaan ja silleen, että, niin kuin, että me ollaan nyt oikeasti menossa ihmisten ilmoille jotain niin. Räppiä sitten, niin. Mikä oli mulle silleen, kun en tiedä kulttuurista mitään ja mitä me tehdään siellä niiden mikkien kanssa ja niin, mitä sieltä ohutaan, niin. Mutta kun ollaan harjoiteltu sitä ja näin, niin kyllä se hyvin menee. Niin. Hyvin menee. Eihän minäkään olisi halunnut kyllä lähteä, mutta mä ajattelin, että jos nyt ihan huumori mielellä, että kun tämä nyt ei kyllä. Periaatteessa ole sillä lailla niin vakavasti otettavaa räppiä, että, niin, no. Niin ajattelin, että kyllähän tämä nyt voi vetää ihan huumori mielellä, että kyllä, kokemus. Silloin kokemus jo, että katsotaan, miten paljon meille nauretaan vai huudetaan siellä. Että... Niin. Toivottavasti ei kauheasti. Niin. Joo. Mitäs piti sanoa? Katkasi ajatus oikein. Tässä on kyllä paljon leikattavaa nyt tänään. Joo. Niin. No, katsotaan, miten menee ja sitten sen jälkeen voidaan kysyä sitten teiltä mahdollisesti seuraavassa kästissä, ellei ensi viikolla tehdä, niin että menisittekö uudestaan? Niin, katsoo sitten niin. Dorka Joona -esitystä, tai mikä niin. Tämä sitten onkaan. Tämä. Niin, jos tulisi uudestaan keikka. Mm. Niin, että katsotaan. Niin,
tai sitten jos tulee hervantaa joku Swagfesti, niin sitten ne haluaa hervantarapin sinne, joo. Niin sitten tuli sitten katsomaan. Hervanta on syrjinyt meitä tosi paljon, koska meillä oli hervantarap, oli tosiaan ensimmäinen 2014 vai 2015, koska me se tehtiin, joo. Enpäs nyt äkkiseltä muista. 2015 voisi olla. Varmaan 2015 syksyllä, pari vuotta sitten vaan. No ei paha. Niin, siitähän se lähti. Ihan niin kuin läpällä tehtiin se, että jotenkin, tai mulla tulee jotenkin mieleen vaan, että tehdään Miami, Will Smithin Miami-biisin pohjalle, että tähän voisi olla, että Welcome to Hervanta. Mm. Ja se oli aika pitkä itse asiassa mulla se, joo se oli kyllä 2014 oli joo, milloin mä olin kirjoittanut jo ne sanat, että siinä niinku kesti tosi kauan niin kuin päästiin kuvaan se sitten. Että meillä aika paljon tämmöistä aina ongelmaa. Aina käy näin, joo. Ja se ideakin kypsy siinä sitten ehkä semmoista, että niin, on se toisaalta hyväkin sitten. Niin. Ja ainahan varmasti sulla on tosi paljon kaikkia eri ideoita, mitä sulla on niin kuin sitten pöytälaatikossa. Niin. Niin, onhan niitä, mutta se sitten oli kiva, kun tehtiin se. Siitä on kuulunut paljon palautetta ja siitä on ehkä eniten siitä saanut kuulla meidän videosta silleen, mitä on kuullut just tälleen. Joltain puolitutulta. Ei hirveästi siis nyt mullekaan randomittuu, koska ei meillä nyt ole niin paljon katsojia, ei. Että tulisi niin kuin kadulla ihmiset kauheasti juttelemaan, mutta että jotkut on sanonut, että se niin kuin, tai eniten mitä on sanottu, niin siitä hervantaräppistä justiin, että vitsi se oli hyvä se hervantaräppi. Mm. Ja siihen tulee vieläkin kommentteja ja Facebookissa ja YouTubessa, että ihmiset aina löytää sitä uudestaan. Ja hervantakin kun on semmoinen paikka, että tänne tulee paljon opiskelijoita ja opiskelijat vaihtuu ja ihmiset muuttaa tänne vähäksi aikaa ja muuttaa pois, niin sitten aina löytää uudestaan se hervanterapia. Ja ihan siistii. Kyllä, kyllä. Ehdottomasti, että se on hienoa ja se ehkä se siitä tekee paljon, kun siinä on se tuttu biisi osalle se ainakin. Se on joo, kyllä. Joo. Mutta se oli vaan niinku semmoinen NS-sketsi muiden joukossa, että sitä niin ajattu sitten, mutta sitten jotenkin en mä tiedä, tehtiin lepäällä räppiä. Niin, ehkä se lähti siitä vähän ihmisten kommenteistakin jopa, että no niin, tee siitä. Tuli hirveästi kaikkia kaupunkeja, että tee tuosta, tee sulkavasta ja tee kangasavasta. Ja. Mutta siis tosta on tosi hyvä tehdä, koska niitä on niin paljon niitä jaksoja pystyy tekemään, niitä videoita, biisejä, kun on Suomessa kaupunkeja. Niin, niin on. Ja sitten se on aina niin kuin aina, ihmiset tykkää siitä, ketkä asuu siellä, niin se on. Se on just tämä sama efekti kuin animaanisissa, että lueteltiin ne kaikki maailman maat ja tämmöisiä, niin sitten aina odottaa sitä, että tulee se oma maa sieltä. Ja Totta kai. Mm. Joo. Joo. Sitten tehtiin joo lempäräppi ja sitten sen jälkeen Nokia-räppi. Eihän muita meillä ole. Ei ole. Ei. Kyllä jotain roskakappaleitakin ollaan sinne tehty Dorka-kanavallekin, mutta ei. No oli. Mikä meillä on? Rumamies. Rumamies, eikö se ollut? Joo. Sitten meillä on se kova. Aivan. Niin, no sekin on. 5 biisiä meillä taitaa olla. Se oli se sun vitun YouTube-biisi, joo. Joo. Vitun YouTube-räppin tein. Joo. Sekin, joo. Onhan näitä tässä tähty. Vähän. Niin, no siis meillä on. Selkää voidaan taputtaa toisiamme selkään. Aha, oi, eikä sentään. Ei tässä on. Sua enintään, koska sä nyt oot isoimman homman noissa, sä teet ne videot ja no, editoit ja näin, että me käydään vaan pelleilemässä, että ei siinä. Joo. Joopa joo. Mutta hei, Pekka oli silloin siellä YouTube-miitissä. Silloin varmasti tudistettiin. Niin. No joo, sinne tuli se yksi tuttava sieltä näitä. No niin, silloin tunnistettiin. Joo. Se oli Pekalla oma sellainen fanijoukko, mä muistan. Tietysti joo, sait niin hienosti pukeutunutkin sinne. No joo, mä olin just ennen sitä, kun mentiin sinne tubemiittiin, niin mä olin yksillä syntymäpäivillä. Niin niin joo. Sukulaisilla, niin siitä mä tulin tänne ja sitten me mentiin tubemiittiin. Joo, se on varmaan viimeisin tommonen, tai onkin varmaan, tai itse onhan niitä ollut jotain vähän semmosia jonkinlaisia tubemiittejä, mutta siellähän oli isoja nimiä. Niin, pinkareja. Niin, ja taisi olla jopa Lakko ja Herbalistikin siellä tulivat ihan muuten vaan sinne. Ah. Et se on niinku varmaan viimeisiä tämmöisiä torimiittejä, ilmaisia. Nyt ne on mennyt tuonne Hesaa.
Niin ei niitä oikein ole enää tommosia ilmaisia, missä olisi isoja tubettajia, koska ei ne halua tulla semmoisiin, koska siihen olisi jumalalta 100 000 ihmistä sitten, jos siellä olisi lakot ja herbalistit. Ja ei siihen pitäisi olla niinku, ei se ole pelkästään sitä, että ne haluaa vaan rahat pois, vaan että totta kai ne nyt voi mennä vaan keskelle toria ja ilmoittaa, niin kuin, että no nyt se on miitti, niin sehän oikeasti ne revittäisi siellä. Kyllä, kyllä. Niin kuin joku Beatles. Niin, ja siis haittaisi ihan kaikkea jossain Tampereen keskustorilla, niin sitten siellä ollaan kaikkien tiellä ja näin. Ja sitten, jos, niin. Ja sitten poliisi tulee, niin kuin, että mikä tämä nyt on jo. Niin, me ilmoitettiin tästä Facebookissa. Niin, just se, että sehän on sitten niinku, vähän niin kuin niiden vastuulla kaikkea. Poliisin Facebookissa ette ilmoittaa. Tampereen poliisin poliisiasi. Tämä on nyt poliisiasi. No niin, et mikä, no niin. Ei niillä ole niinku mitään intressiä tehdä semmoisia niinku enää. Että harmihan se on, että niitä ei ole, mutta... Mutta kaikki se on hienoa, kun se kasvaa se skene. On se hienoa. Mä en ole kyllä katsellut niiden videoita. Siis millaista, nyt vaikka esimerkiksi toi herbalistit, millaisia videoita? Se on vähän kaikenlaisia blogeja ja, niin, niin. Ja jotain pelivideoita välillä ja semmoista. Olisi pitänyt arvata. Niin. Vähän niin kuin meille. Se on niin suosittua niin. Nykyään toi. Ihmisiä kiinnostaa muiden ihmisten elämä. Mm. Jos on semmoinen mielenkiintoinen kaveri sitten, niin, tai saman ikästä silleen vähän sinne päin, niin sitten niin, voi joo, olla silleen, niin, että hei, toikin niin. Käy samanlaista aikaa kuin minä. Mm. Niin sitten katsellaan sitä. Kyllä. Samaistuttavaa. Jos joku meidän ikäinen samastuu kanssa näin, niin wow. Niin, no meillä nyt wow. Se on lähinnä 30 olevat äijät täällä höpötte. Joo. Niin, no siis sillä just, että me ollaan eletty se 90-luku. Kauhean vanha, hyi. 90-luku meidän nuoruus ja sitten tuossa 2000-luvun alkua, niin sitten niin, että sitten varmasti tietävät niistä elokuvista tai aiheista, mistä nyt puhutaan, niin sitten voi kuunnella sitten meiltä, että mitä noi tykkää siitä. Kyllä mua itteeni ainakin kiinnostaa, kun näkee jonkun elokuva-arvostelun jostain vanhasta elokuvasta. Niin. Ja sitten se on joku, no ylipäätään, jos löytyy YouTubesta joku tämmöinen, niin sitten vähän, no niin, mitäs tämä sanoo tästä. Ja joo, kyllä ymmärrän sinua ja se on ihan hyvä asia. Pekka suut. Perkele. Saatana. Tehdään uusi hashtag, me ei ole tehty pitkään aikaan. Pekka suuttu. Hashtag Pekka suuttu. No kyllä meni vähän yli noin hashtagit siis tuolla kaikissa telkkariohjelmissa ja neteissä, kaikissa niissä. Kaikki netit. Kaikki neljä. Kaikki World Wide Webit. Joo. Aina täytyy tehdä joku hashtag justain. Hashtag. Se oli mun Pekka-imitaatio. Se oli jo minne. Se oli aika hyvä. Se oli aika hyvä. Nyt kyllä hashtag Pekka suuttu. Oho. Nyt lähti paita. Pekka strippaa. Oho. Tämä on oikeasti hei kuuma. Nyt hei, täällä voi tapahtua mitä vaan täällä studiossa, niin täällä kannattaa katsoa joka sekunti. Kyllä. Niin on. Tai sitten ihmiset kuuntelee audiona tätä ja sitten ne merkkaa tämän aikakoodin ja katsoo YouTubesta tämän kohdan. Kyllä. Se on sellainen piikki tässä kohtaa ja katsoo statistiikkaa, niin siellä se oli... Sellainen. Mitään ei tapahtunut. Yeah. Mikä biisi tuohon sopisi hyvin, kun Pekka lähti paita? Kyllä. Eikö se on se, mikä se on se? Tai You Sexy Thing. Asiaan sanoo Juhantalo. Mut niin, jos keikoista. Puhutaanko keikoista vai puhutaanko nyt vaan tuosta esiintymisestä, tuosta mikä nyt on tulossa? Mitäs me voitaisiin puhua siitä esiintymisestä vielä? Ei siinä mitään. Tulkaa sinne. Mutta koitetaan kuvata vaikka jotain vähän video siellä, niin sitten... Oe! Niin, voidaan sitten näyttää sitä ja... Toivottavasti se ei ole kauhean pimeä paikka, taluttavasti on. Kauheeta. Siinä on yhtään valoa, ihan pimeässä sokkona siellä. Joo. Sä siellä vessassa laulat. No kun en mä löytänyt lavalle asti. Mulla oli tää mikki mukana. Tän on joku mikin pistänyt. No niin. Kai se miksaaja on miksanut tän. Ei se on mikki, se on... Pekka, mikä sun ensimmäinen keikka oli? Pekka, mikä sun ensimmäinen keikka oli, missä oot käynyt itse katsomassa? Vai oletko käynyt koskaan ikinä? Olen käynyt. Se keikka, jonka minä nyt ainakin muistan, että niin olen käynyt Eppujen keikalla 2004 niiden ensimmäisellä
Ration stadionia. Ratinka. Stadion, no joku ratinan. No niin. Se sieltä. No niin. Joo, olet siis ratinalla, niin kuin hesalaiset sanovat väärin. Se on ratinassa. Hesa. Sieltä tuli kaksi dislikeä, kun sanoi hesa. Niin. Ah, niin ei saa sanoa hesa vai? Ei. Onko se liian junttia? Oh. Okei. Okay. No onko se stadi? Stadi. Stadi. Helsinki. Hese. Helsinki. Pääkaupunkiseutu. Joo. Pellejä. No niin. Hashtag. Joo, joo. Dorkakästi virallinen mielipide. Stadista. Se on. Hesasta. Niin. Helsingistä. Helsingfors. Helsinki rap. Helsingfors. How about? No. Sä muutat sinne vuodeksi ja sitten sä vähän imet sitä. Yeah. Mä menen viikonloppuna. Ah, niinpä. No niin, sä sun täytyy sitten. Mä menen viikonlopuksi imeen sinne. Tietoa. Ei, no niin. Pekka, ole hyvä. Käsiliikkainen oli ihan hyvä. Pekka, Eppu, olit katsomassa ratikassa. Ei ole vielä tullut, mutta tulee kohta. No, oli ne tavallaan ratikassa. Ne oli jossain bussin päällä vai missä hitos? Ne jossain rekalla. Niin, ne oli rekalla. No niin, tää on tämmöistä, kun täällä puhutaan. Tähän väliin jotain. No niin, siis niin, sieltä ratinasta, niin se oli, mä olin 13-vuotias pieni poika ja mentiin koko perhe sinne. Ja... Niin, teillä koko perhe tykkää niin kuin tuommoista rock-musiikista. Joo. Onko teillä iso perhe? No. On. On. Kiitos. Kiitos. Joo, ei mitään. Se oli ihan huikea kokemus pienelle pojalle. Ehdottomasti. Ja tosiaan tykkäät edelleen Epuista. Tyhmä kysymys. Juu. Entä Joona? Mikä sulla on ensimmäinen vaikka, jonka muistat tai missä oot ollut? Mä en muista kyllä yhtään niin kuin ensimmäistä keikkaa. Mä muistan jotain, että tarhassa oltiin jossain koululla ja sitten jotkut esiintyi ja tämmöistä. Joo, jos kans, nyt niitä voi laskea. Niin. Tai jossain kirkossa on ollut. Sitten mä oon aina itkenyt niissä ja ottanut korviin kauheasti. Mulla ei ollut kauhean herkä korva tai enää niin kuin sattunut. Tai en mä tiedä, ehkä sattuuko se korviin tai jotenkin pelkäksikö sitä vaan sitten tai jotain. Niin, kun kova ääni tuli siellä, niin sitten niin, se pelästytti. Kova ääni! Äiti huutaa! Niin, joo. On mulla varmaan ollut jotenkin semmoinen hirkkä kuulukin tai jotain, minkä on sitten tuhonnut hyvin rumpuja saitolla. Älä! Ja niin kuin siis silloin oltiin tuolla Roosterissa, kehitto se oli. Sä unohdit... Korvatulpat, joo. Toinen keikka ja se oli bändikilpailu. Ja me vedettiin 3 biisiä siellä ja sä vedit ne ilman korvatulppia. Joo. Ja sitten tinnittikin viiko. Niin, ja sitten tämä meillä, kun tuli noi palautteet sitten siinä lopuksi, sitten, kun kaikki oli esiintynyt, niin yksi ihmetteli, kun meidän bändin rumpalikka Joona himmas niin hitosti. Mutta sitten sit jossain vaiheessa sit ilmeisesti sulla niin oli mennyt kuulo, niin kuulo jo. Sitten sä rupesit paukuttaa kunnolla. Ja hirveetä, älkää lapset. Soittako rumpuja ilman korvatulppia tai mitään. Älkää ollenkaan soittako mitään hirveän kovaa ainakaan ilman korvatulppia. Varsinkin suutanne. Niin. Mutta en mä oikeasti muista kyllä varmaan, mikä olisi sitten. Mikä on ensimmäinen semmoinen, mikä sä oot itse niinku ostanut liput ja mennyt sitten niin. Sinne. Niin, vitsi tää on Ai että. Muistakaa sitä pommi ja kommi. Muistatteko? Emanu, minä ja Pedro. Joo, ne on joskus pienenä. Mä oon ollut katsomassa niitä. Puhuttiinkin tässä joku oikeasti äitinkaan siitä, että niitä oltiin joskus katsomassa pienenä. Sikakunnossa. Joo. Varmaan voi olla kans 2004. Mä muistan ainakin Metallica oli tuolla Olympiastadionilla. Se voi olla semmoinen iso, mihinkä on niinku itse mennyt ja tälleen. 14 mä oon ollut varmaan vai mitä mä oon ollut, 15, 13, 14, 15, minä tiedän, yläasteella kuitenkin. Sekavaa aikaa, joo. Muistan, että sinne mentiin siskon kanssa. Ja oli siistii. Oli kokemus. No. Mikäs sulla Antto? Mä itse menin kattoon, me oltiin muistaakseni Amiksen ekan luokalla, niin mitä mä en sitten olisi ollut silloin 16 vissiinkin. Menin kattoon Alice Cooperia. Helsinkiin muistaakseni. Niin, en nyt muista paikkaa, jos muistelin sitä Helsinkiin, nyt mentiin katsomaan sitten Alice Cooperia ja se oli ihan
mind-blowing, että olin siellä Permannolla katsomassa. Aika eteviä pääsin silloin, että koskaan ollut aikaisemmin niin lähellä. Tai sitten se vaan tuntui silloin, kun oli sieltä ekaa kertaa tuommoisella rock-konsertissa, niin se oli aivan uskomaton kokemus, että aivan loistavaa. Olin ton isän kanssa siellä. Se meni istuun tonne taakse. Oliko sä yksin sitten siellä? Permannolla, juu. Kyllä. Siistii. Joo, että se oli aivan loistava. Että loistava. Joo. Mahtava. En ja sitten sen jälkeen on toisen kerran nähnyt Alice Cooperin, mutta en ole sitä enempää, että pitäisi kyllä vielä nähdä kaveri, kun vielä jaksaa esiintyä, niin kyllä. Näkis vielä. Sitten toinen keikka, minkä mä muistan kanssa, niin olin muistaakseni isoveljen ja isän kanssa sitten siitä Eppujen keikasta vissiin vuosi tai kaksi siitä eteenpäin, niin oli Iron Maidenin keikka. Mm. Sekin oli muistaakseni tuo Ratinan stadionilla. Nyt mä muistan. Stadionilla. Joo. Siellä sä oot käynyt paljon. No. Miten se muuten siellä se äänentoisto toimii? Kukkuuko se hirveästi sinne ylös sitten se ääni vai onko se ihan... Mä en yhtään muista, kun niin sitäkin on kauan, mutta siis luulisin, että se, jos se on hyvin ne äänentoisto... Kajarit, tai mikä kyllä se vähän hukkuu, siis on se ainakin, mitä mä oon ollut, ja noilla stadionilla yleensäkin, mä en tiedä mistä se johtuu, joku pro voi sanoa siitä, varmistin vain, että oli 2004 se Metallica, oli ensimmäinen kerta, kun oli tämä uusi basisti Suomessa. Trujillo, joo. Niin kyllä se vähän hukkuu, mä oon ollut Ratinassa katsomassa Bruce Springsteenia, niin kyllä se välillä hukkuu, ja mä muistan, joo. Ei se ollut 4 tuntia, se oli kans Olympiastadionilla, kun se oli se yli 4 tunnin keikka. Juu, okei. Okay. Mutta anyway, myös sillä Olympiastadionilla, niin se, kyllä se sielläkin välillä saattaa silleen. En mä tiedä, johtuuko se sitten tuulesta tai jotenkin, että se välillä vähän sitten... Mä muistan tuolloin 2004 Metallicassakin, niin välillä silleen, kun silleen vähän niin kuin katoo se ääni pikkasen ja sitten se tulee taas uudestaan. Että. Ja siitä niin kuin, muistaakseni jotain vähän valitettiinkin, että kun se ääni oli sellainen siellä, että miksi ajaa haukuttiin. Onko siellä sitten kaiuttimia pitkin poikin sitä stadionin silleen niin kuin ihmisille sitten tavallaan siellä yleensä, takana vai? Yleensä on vähän taaempanakin, joo. Okei, joo. Että tulisiko se sitten vähän jäljessä sitten sinne sitten niistä jotenkin sitten vähän? Et jos vaikka niin kuin soittaa kitaraa, niin sitten tulee niin kuin bää. No. Se soi sitten vasta niin kuin alle sekunnin kuluttua tai jotain. Joo, siinä yleensä kun miksataan näitä, mä en nyt siis hirveästi tiedä tästä, mutta jonkin verran esimerkiksi koulussa näitä juttuja käsiteltiin. Niin siinähän täytyy miksaa ja huomioida just se äänen nopeus. Ääni on yllättävän hidasta, että sulla ei tarvitse olla edes hirveän iso tila, että jos sulla on niinku kahdet kaiuttimet tai niinku kaksi edessä, lavan edessä tietysti, ja sitten voi olla jossain taaempana kaiuttimet, niin siihen täytyy jo laittaa semmoista dileitä siihen ääneen. Eli laittaa ääntä, niinku, synkata vähän niinku niitä. Että se ääni tulee myöhässä sinne taaksepäin, että koittaa minimoida sitä semmoista. Joo. Ja sitten ihan semmoinen, kun sä näet salamin taivaalla, niin sitten se tulee hetken päästä vasta sitten mahdollisesti, tai ellei sitten se on ihan päällä. Jopa äänen kanssa sitten hetken päästä. Niin. Niin on. Just se, että joskus katsoo vaikka järven rannalla, kun katsoo, että toisella puolella rantaa jokut hyppää veteen, niin se näkyy, kun se hyppää, sitten vasta kuuluu joku sekunnin päästä, kun... Ja se on jännä, että ääni on aika hidasta kyllä. Mm. Just jos istuu jossain konsertissa tosi kaukana, niin silloinhan se tarkoittaa, että sieltä edestä se ääni kestää tulla, niin takakaiuttimiin pitää laittaa se millisekuntia joitain sitä delaytä. Että sitten se ääni, mikä tulee sieltä kaukaa, niin sitten se tässä kohtaa samaan aikaan ja sitten ne tulee niin kuin... Ja sitten se ei kuulosta sieltä, että niin kuin olisi silleen niin kuin virveli vaikka silleen... kaksi kertaa. Tämä nyt menee kauhean tekniseksi, mutta minun rupesi kiinnostamaan tämä. Mutta sitten tosiaan, kun eikö niistä sitten tule, jotka on siellä ihan eessä katsomassa, siinä on lavan edessä, niin tuleeko niille sitten se ihan reaaliajassa? Joo, tulee joo. Mutta sitten täällä... Sinne pitää tehdä sitä, niin kuin, sitä delaytä. Mm. Eli viivettä ääneen. Kuinkahan monta metriä se on, että se rupeaa jo kuulua niin kuin viiveellä se ääni, että se on varmaan. Kun on ihan vitun isoja stadionoita maailmalla, niin sitten... Niin, sitten vaan täytyy olla paljon niitä. Että onko 50 metriä? Äänen nopeus ilmassa on noin 343 metriä sekunnissa. Piti katsoa. 1230 kilometriä tunnissa.
eli on se aika nopea siis sinänsä, mutta on se aika hidas kuitenkin. Niin, sitten kun sinä tulee tuommoisia kuitenkin. Niin, ei se ole kuitenkaan valon nopeus. Että. Mm. Se on semmoista äänitekniikkaa. Ei ole ihme, että ihmiset käy paljon kouluja ja opiskelee ääntä. Mm. Ja silti ihmiset valittaa Metallica konsertissa. niin. Joo. On se jännä. On se jännä. Mutta mitä olette tykännyt noista, että ne on nyt ylipäätään noista tommosista, olette ollut bändiä katsomassa keikalla siellä niin livenä, niin onko se ollut hienoja kokemuksia sitten, että esimerkiksi vertaa nyt vaikka, oletteko ollut aina tyytyväisiä? No kun ei ole käynyt kuin sen yhden ja ainoa kerran, niin kyllä se ihan... Eikö sä ole käynyt muuten keikalla? No en ole kauheasti kyllä, ei. No. Eikö se Eput ja Meideni? Meidin. Et nyt ole pitkään aikaan käynyt? No eipä oikeastaan. Ei ole. Näin kun ollaan ollut tuolla... Jaksa. Ei niin. Sitä jaksa. On sitä jossain pienissä jotain ihan... Jotain, jossain tuolla baarissa jotain... Niin, no siinähän on tavallaan ollut kans keikalla, kun on niin. muita bändejä nähnyt niin. Parissa. Baareja nähnyt. Meitä baareen takoja. Baareja nähnyt bändissä. Kesällä tuolla Töyskossa tuolla Muroleessa kävi Noloeträhiä kuuntelemassa. Ja sun isäs bändi oot varmaan ollut katsomassa. Joo, mä pari kertaa käynyt. Että... No niin, ootan siellä käynyt. No ei kuitenkin muista koskaan tommosia niin. Jotain pikkusia ja... Jotenkin aina kun ajattelee, että missä keikolla on käynyt, niin sitä aina miettii, jos se pitää olla joku Alice Cooper, joku iso, jossa Hartwall Arenalla. Kyllä. Tai sitä yleensä ihmiset niin kuin tarkoittaa vissiin tässä silleen, kun sitten ne on. Että... Niin on. Mutta joo, entäs Joona sitten? Sä oot käynyt paljon keikoilla, Metallica joka vuosi. No, melkein. Miten se nyt on ollut 2004 vuodesta Suomessa, niin on ollut... Kyllä. Mietin kyllä, että olen mäkin sitten ollut kyllä varmaan ennen Metallicaakin. Just nyt tuli mieleen tälleen, että just jos on ollut jossain baarissa, no esimerkiksi mun siskon eksä soitti yhdessä bändissä, niin sen keikoilla aika paljon, että pääsi ilmaiseksi semmoista. Niin ei niitä niinku ajattele edes. Ja sitten jotenkin muistaa, kun täytti 18, niin ei ollut niin siistiä mennä baariin silleen, wow, koska on ollut jo niissä baareissa keikoilla niin paljon, niin se niinku ollut se baariin meneminen niin hienoa. Juominen on asia erikseen. Ei se ollut siis silleen niin kuin, wow, mä pääsen klubille, wow, Tampereella ja tällaista. Niin. Mutta oot tykännyt? Joo, oon tykännyt kyllä. Ja taisi olla silloin just 2004 kai muistaakseni, kun oli keväällä se Metallica, niin sitten kesällä käytiin Ruisrockissakin ja se oli mun ensimmäinen semmoinen niin kuin festarikokemus sitten jo 2004. Että. Mitä Pekka? Niin. Mutta onhan mä kun oikein rupeen miettimään, niin onhan mä niin kuin käynyt, niin kuin, kun mä vielä joskus noissa seurakuntanuorissa pyörin, niin kävin noissa gospel-konserteissa, niin olin tuolla, mikä tää nyt on, Metro-autoareenassa, niin siellä semmoinen ristirokki, niin siellä kävin niin katselemassa niitä. Vähän KLS:ssä. KLS, en mä edes muista. Kiitän se luojani sinusta. Olisiko ollut tekemässä video niille. Ei ole se tullut vastaan, mutta näitä on jotain vähän sen genren mainekkaimpia nimiä ollut näitä Terapiaa ja The Rainia ja mitä näitä. Paitsi Terapia kyllä lopetti. Niin The Rain ja mä oon niin. Jostain lukenut siitä. Se on niin kuin ihan... Ja jotain HB:ta ja mitä näitä nyt on. HB, no se on semmoista. HB. Miten se kertotaan? Ihan vaan HB. Haista paska. se on vähän liian ylistys. Mä en oikein siitä. Praise the Lord. Mutta muuten se on semmoista heviä, mutta... Se on hauska just se KLS-säkin, kun kuvattiin video niille, niin ne on just semmoinen, niin kun ne on niin semmoisia ihan normaali rockarin näköisiä. Ne on ihan normaali rockari. Ja sitten ne vetää just jotain. Oh yeah, Jesus, ole minun kanssani, wow! Joo, siis mäkin kuuntelen semmoista bändiä kuin Grave Robber, se on semmoista horrorpunkkia, eli niillä on semmoista tosi, ne on pukeutunut semmoisiksi sammarin, miksikä nyt en nyt sanoisi, möröiksi, guuleiksi, silleen. Ja, Lordi. Niin on Lordikin olemassa, joo, mutta siis tää Grave Robber, niin siis niillä on
sanotus ja se, niiden se lavailme, niin semmoinen just tämmöisiä kauhuelokuvista vedettyä juttua, mutta sitten niillä on myös niin kuin tätä niin kuin, Christian punk, vai miksi sitä nyt sanotaan, niin kuin Christianity, eli niin kuin just niin kristinusko sanotuksia niin kuin liittyviä niin kuin juttuja niin kuin, sanotuksissa ja tällainen. Gospel-rockia tai tämmöistä, miten se nyt halutaan sanoa, ne kun on, ainakin joku niistä on sanonut joku niistä bändistä, että ne ei halua sillä lailla lokeroida sitä omaa musiikkia siihen kristin niin, sanomaan ei, siihen, mutta ja monesti niillä on just semmosia niinku, että ei ne välttämättä biisin nimet ole edes suoraan, eikä ne sanatkaan ihan kaikki ole edes. Niin saattaa olla jotain biisejä, missä vaikka ei ole edes oikeastaan silleen sanota näin suoraan jotain. Että kyllä, kyllä. Ja siis niin kuin hirveän paljon, niin siis joko lauletaan niin kuin seksistä kautta rakkaudesta, sanotaan nyt vaikka väkivallasta tai sitten alkoholista. No sekin joo, se sex, drugs, rock and roll. Ja, ja sitten ehkä neljäs, niin voi sitten olla justiinsa nämä henkiasiat, uskonto. Niin kuin tosi paljon niin kuin puhutaan lordista silleen. Lordy lord. Lordy lord. Oh my lord. Oh my lord. Kuulijat voi kertoa oman henkevyytensä, henkibändinsä, en mä tiedä. Henkibändi. Gospelbändi. Joo. Jos kuuntelee tai näin. Ja muutenkin, mikä teillä oli ensimmäinen joku keikka? Systeemi, millä keikalla olette käynyt ja miksi. Tai mikä on ollut lempikeikka tai mitä tahansa tämmöistä. Niin. Joo. Mä itsekin olen käynyt tosiaan tosi paljon keikoilla. Siinä just sen ammattikouluajan, niin varmaan joka vuosi kävin kerran tai kaksi. Joo. Siinä sen 3 vuotta kävin paljon katsomassa erinäisiä bändejä, Kissia ja Stranglersia. Ja sitten olen käynyt katsomassa myöhemmin Acceptia ja UK Subsia. Olen käynyt katsomassa ja Waspin näin tuossa joku vuosi vai kaksi sitten ja kyllähän näitä on. Mikä on lempikeikka? Kyllä se varmaan pitää sanoa, se on se, jos nyt tämmöinen, mitä on mennyt katsomaan vaan niin yleisössä, niin se on varmaan se ensimmäinen, koska se oli niin semmoinen tajunnan räjäyttävä. Niin just. Että se semmoinen mahtava homma oli niin hienoa. Mikäs Pekan lempikeikka on? Onko se Ebut? Ebut vai meidän? Niin. Valitte niistä nyt sitten. Varmaan se Ebut on, se oli, kun mä sillä aika hyvin muistan sen keikan. Ja siitä on tullut DVDkin, niin olihan se nyt pakko ostaa sen. Totta kai, totta kai. Se, just se keikka. Just sen keikka. Vähän helmi. Ja sä voit sanoa, että mä olin tuolla. Niin, mä voin oikein sanoa, että mä olin siellä, että vaikka mä sen nyt löydä sieltä kukaan. Se oli Suomen Woodstock. Sä olit siellä, mä olin siellä. Mä olin siellä. Kyllä. Kyllä. Mä tykkäsin tosi paljon Metallican keikasta 2009 vuonna Hartwall Areenalla. Se oli siisti. Minkä takia? Se, kun sä oot niin monta eri Metallican keikkaa, niin mikä siinä niin sitten? Niin, se on ainut kerta, kun mä nähdyn eri kuin sisällä Hartwall Areenalla. Ja sitten se oli siistit ne valot siellä ja kaikki. Kunnon show. Joo, se oli aika show. Se oli hieno, mutta täytyy sanoa kyllä, että oli aika kova kans tuolla Go90s-festareilla nyt tänä kesänä, eli viime kesänä tänä vuonna, Raptori. Mä oon fanittanut sitä pitkään Raptoria ja nyt pääsin näkemään sen, se oli siisti. Nyt näit. Oli odotuksen arvoinen. Kyllä. Hienoa, hienoa. Onko teillä mahdollisesti jotain semmosia bändejä, mitä te ehkä haluaisitte vielä nähdä? Tai jotain tämmöistä, että mikä olisi silleen mielessä mahdollisesti. Ja mulla tuli taas mieleen, että olihan mä esimerkiksi Harju-festareilla Kangasalla. Yes. Kangasalla. Se oli joskus, milloin liian olikaan 2002 tai jotain, ala-asteella kuitenkin. Siellä oli TikTokia ja vähemmin vaikka ketä. Sitten siellä oli, se tuli vielä seuraavana vuonna uudestaan, sitten se oli The Rasmus, mikä oli aika käsittämätöntä, että ne oli aika jo haipissa siinä vaiheessa. Voi olla, että ne oli tilannut sen hyvissä ajoin, niin ne tuli sinne. Mä muistan, että ne oli vähän läpällä siellä silleen, että on jo festari itse, kun 100 ihmistä katsomassa. Ne ehkä vähän enemmän. Ne oli vähän silleen mulkkuna tästä. Ne on varsinkin se kitaristi. Mä muistaakseni Lauri. Ylönen. Se ei
mun mielestä spiikannossa oli siinä välispiikkejä kauheasti, se oli varmaan silleen, niin ne, niin vittu, ehkä vitun pääskäkeikka, niin joku vitun kangasella. En mä muistaakseni, se kitaristi oli siinä jotain, no niin, Harju Virtanen, ootko se vitun kangasella? Tai jotain tällaista. Vähän niin kuin meikäläinen. Joo, niin. Joo, ei, kyllä siis veti, niin veti hyvin, siis ei siinä mitään, että ihan, ja sitten miksaajalla kiinnitin huomiota, että valkoiset käsineet laittoivat, ennen kuin rupesi vääntämään nuppia. Ja myös miksaamaan. No. Kiitos. Mitä sä olit kysymässä, kun mä keskeytin sitä? Mitähän mä olin kysymässä? Niin, että minkä haluaisit vielä nähdä. Niin. Niin. Ei mitään. Mä oon kaikki on nähty, voi kuollut. Niin, Metallican oot nähnyt ja Raptorin. Niin. Ja Pat ja Ryydin. Joo, ja se oli kyllä kans huikea. Mm. Kerro. Pekka, onko sulla jotain? Okei. Okay. Ei sitten. Joo. No, ei kun mä annan, että sä annat mulle nyt puheenvuoron. Että heidin sä pallon. Joo, Joonalta ei enää kysy. Ei vaan. Ei, CDC olisi aika kova. Mm-hmm. Joo. Et lähde Australiaan kattoo. Pitäisi varmaan miljardi saada. Tai edes vähän rahaa, että siihen matkustamiseen tai siihen. Eiköhän ne Suomeenkin tuu sieltä. Eiköhän. Antakaa Pekalle rahaa. Niin antakaa mulle rahaa, niin niin biilusti. Niin heti eturiviin pari valitteen paikan sieltä. ACDC, kerro sä Antonis, minkä sä haluaisit nähdä? Mikä bändi? Minkä mä haluaisin nähdä? Myöntäkää. Mietitään. Mä haluaisin nähdä Addiksin. Se on semmoinen brittipunkkibändi. Ja ne ei ole vissiin koskaan käynyt Suomessa. Et ne käy kyllä niinku Saksassa ja vissiin Ruotsissakin on käynyt tuossa, mutta ei ne tänne asti ole sitten eksynyt. Joo. Että mä aika usein on näin. Aika usein on näin, että Ruotsissa käydään, mutta ei Suomessa. Mm. Ja eli pitäisi sitten käydä siellä Ruotsissa, mutta kun mä niin hirveän vähän matkustan, mä en olisi niinku esimerkiksi jollain näillä autolautoilla käynyt pitkään aikaan, niin näillä sillä lainilla, Viking lainilla, niin en tiedä. Mm. Siellä sitten tulisi aika sitten semmoinen, että siellä kannattaisi sitten Ruotsissa muutenkin sitten käydä katsomassa. Tai sitten Saksaa lähtisi katsomaan mahdollisesti. Taikka London Calling. Koska hän ihan maksaa lennokkaa sinne kyllä hirveästi. Ainahan niitä välillä mainostetaan, että joku 80 pilontoa se. Siinä ne sitten menee. Sinne siis. Niin, täytyy katsoa mahdollisesti. Pitäisi sitten vaan muonallakin ottaa lippu sitten siinä, niin sitten se on. Molemmat oltaisiin menossa katsoa. Ja sitten toinen on Misfits. Mä haluaisin nähdä, joo, mutta se on vähän sitten se kokoonpano semmoinen. Ne on kuollut jo. Miksi ne on kuollut jo? Ei, siitä ei ole tainnut kuulla kukaan. Ramonesissa on kaikki kuollut. Hmm. Joo. Siellä on, joo. Se on kuollut ja kuopattu. Mm. Niin, tai nämä alkuperäinen ryhmä, niin se niin, on, se on niin, kuollut kaikki neljä. Niin, niin, niin. Kiitos tästä. Oli kiva olla täällä. Oli, ja mahdollisesti sitten pari viikon päästä tehdään sitten jälkimainingit. Kyllä. Hyvä. Jälkiviisaat. No niin. Sieltä se taas tuli. Sano loppusanat. Ei. No niin, kiitos Pekka. Kiitos Antto. Kiitos Joona. Minä olin Antto. Tämä oli Dorkacast. Heipä hei. Heippa.